Tulepa tämän videon myötä katselemaan vähän veneaiheisia juttuja. Mennään vuosia taaksepäin ja muistellaan mukavia hetkiä. Mahtava setti. Nauti. Hyvää ja mukavaa kaunista kesäistä sunnuntaipäivää. Tämän niin sanotun ensimmäisen lomaviikkoni ensimmäinen lähetys tapahtuu Hankoniemestä ja nimenomaan Itä-Satamasta, monille tuttu paikka. Ei mitään, täällä on kaikki hyvin ja niin kuin nähdään, niin Hangossa sininen taivas ja lämpöä noin 24 astetta. Ja näinhän se on, että näyttää siltä nyt, että laiva on saanut uuden kapteenin ja meillä on tässä kaikki hyvin ja aluksen kapteeni onkin tässä nytten äänessä. Ja niinhän se on, että kapteeni on hyvä tuulinen ja kaikki on hyvin. Minä toivotan kaikille lähetyksille. Kiitos paljon. Toukokuuta 2022 ja venekausi avattu tässä. Laskettiin veneen veteen ja tämän testiajolla tässä ja nautiskella toukokuun päivässä. Oikein mukavaa. Mitähän se kapteeni haluaa tässä kohtaa keskustella? Suu käy kyllä. Ei mitään, ajelua, ilta-ajelua. Navigointia, missä olla, minne mennään. Ja semmoista. Aika huikea setti. No niin, se on alus nyt pääsemässä talvilevolle. On laitettu tellinkiä ja huppua päälle ja sen on aika alkaa pikkuhiljaa talvehtimaan. Vielä pientä sälää siellä sitten haetaan myöhemmin, mutta hyvältä näyttää. No niin, hyvää lankalauantaita kaikille. Täällä sitä ollaan veneen kannella hämmästelemässä. Ei ole näköjään ihan vielä valmis veteen. Mutta siitä se lähtee pikkuhiljaa. Niin täällä on vielä kaikki paikat aivan sekaisin ja levällään, mutta alamme tästä touhuamaan. Kiva. Välipala kahvia sitten konehuoneeseen. Ja siinä nähdään muuten aluksen sydän. Volvo Penta. Kuvaushetkellä elettiin isointa pandemia-aikaa, suojaukset sen mukaisia. Sitten tehdäänkin Volvo Pentan vetolaitteeseen vähän huoltohommia. Tässä oli koko päivän kestävä VHF-koulutus kautta koe kautta tentti. Tutkintoja on. Kaunis kesäaamu. Kapteeni nousee omasta punkastaan, lemmenpesästä. Aamu toimia, pienestä kangasta päälle ja aamukahville. Siitä se päivä käynnistyy. Aika siistiä. Sitten hämmästellään hetki ison aluksen kannella. Kelpaa hämmästellä, katsella. Katsokaa teki minua kaikessa komeudessa.
aina edustuskelpoinen yksilö. Mahtava homma. Kaunis kesäpäivä. Kelpaa hämmästellä. Lähteellä tämmönen ulkoilualue ja venesatama ja kaikkia palveluita täällä hienossa maisemissa. Täällä on saunat ja vedet ja sähköt kaikille. Tää on ihan siisti mesta. Suosittelen lähteellään kaikille veneilijöille. Helsingistä helppo tehdä päivämatkoja ja muuta. Yökuntiinkin. Siellä saa kahvia ja mokkaa ja kaikkia palveluita. Aika kiva siisti homma. Helsinki ja Suomenlinna tämän videon kohteena. Tai tämän otannan kohteena. Kaunis kesäilta. Suomenlinna ei petä koskaan. Se on aina eläväinen paikka. Kiva paikka. Paljon venekansaa. Siinä on iltaotosta. Suomen suvi. Päivä Jouni. Tuli ihan justi kohteeseen ja Suomenlinna on täyttynyt, mutta ei ole vieläkään ihan 100% täynnä. On tuossa muutamalle vielä tilaa ja sitten tuo mikä tuo on tuolla toinen puoli, niin tuo kylki on vapaa tällä hetkellä. Mahtava homma. Minä nautin. Terve Sauli. Hyvää iltapäivää ja hyvää alkanut viikonloppua. Se näyttää vähän siltä, että puun lehdet on vähän kellastunut ja päivä alkaa lyhenee ja ehkä vähän kelitkin on alkanut viilentyä. Nyt uhkaavasti näytti säätiedot siltä, että se antaa meille kivaa keliä. Niin. Joo, lupa saada viikoksi eteenpäin, niin hyvä säätä ja sehän vaikuttaa siltä, kun nyt on medusoitakin paljon liikenteessä, että ne ui tuonne meidän konehuoneeseen ja joudutaan tilaamaan ehkä tuolla matkalla niin uusi penta Tukholmasta, niin siitä saattaa viikko mennä niin ennen kuin päästään kotiin satamaan takaisin. Näyttää vähän uhkaavalta. Niin. Ja haitaneeko tuo? Soitellaan maanantai-aamuna johtajalle, että päästään tapahtumaan tämmönen juttu. Kyllä. Joo, ja sitten voidaan soittaa just kotijoukolle, että ikinä usko, mutta nyt on tämmönen tilanne, niin Medusa on kyllä merivesipumpussa ja meno ei jatku. Mutta mä uskon, että meillä on siinäkin kohtaa ja mukava odotella sitä uutta pentaa. Joo, kyllä. Mihin sitä ollaan? Minä en ole vielä käynyt siellä. En oo minäkään. Mennään katsomaan, että onko siellä tilaa ja jos mikäli on tilaa, niin hämmästellään pientä viikonloppuhetkiä sitten siihen. Joo. Semmoinen plan. Kyllä. Se alkaa tänään jo illasta vähän selkeämään ja yllättävän lämmintä. Jopa yöksi lupas 12-13. Nyt on ollut viikolla pari kertaa, kun on aamulla aikaisin herännyt, niin 5 astetta lämmintä. Nyt siellä on saanut Nordicissakin jo vähän vepasto laulaa. No nyt mennään, meillä on kattoikkunakin auki, että kesä vaan jatkuu täällä. Joo. Mahtava homma. Ei muuta kuin painella mehän mennään myötätuuleen, kun on vähän idästä tuulta. Kyllä, niin on. Täällä näyttää, että ei ole muita hirveästi liikenteessä, että missä ne on ne muut veneilijät. Sama huomio.